Ensin Kerttu Niskanen voittoon ja pari tuntia myöhemmin oli Perttu Hyvärisen vuorojuhlia. Uskomaton muutos eilisestä, kun Tour de Ski jatkui perinteisen hiihtotavan kympeillä. Ensin naisten kilpailussa Kerttu Niskanen sai loistavan nousujohteisen hiihdon, siirtyi johtoon 6,7 kilometrin kohdalla eikä päästänyt ketään enää edelleen. Uran kuudes maailmankapin osakilpailuvoitto tuli tärkeään paikkaan. Kyllä tietysti tiedostaa sen, että perinteisellä kun sattuu hyvä päivä ja välineet toimii, niin sen on pakko riittää sinne palkintopallille, että sillä tavalla tärkeä voitto, koska kauden alku on ollut kaikkea muuta kuin sitä, mitä olen niin kuin halunnut. Mutta vielä kovempi yllätys nähtiin miesten kisassa, kun Niskasen tavoin Perttu Hyvärinen löi 6,7 kilometrin kohdalle pohjaajan, eikä päästänyt hänkään ketään enää ohitseen. Norjan Erik Valnes ja Harald Östbør Amundsenkin hävisivät suomalaiselle yli 15 sekuntia. Hyväriselle uran ensimmäinen palkintokrokessia, joka on saman tien voitto. On se yllätys, että mä voitin. Sille yllätyi, että hyvin meni, mutta kyllä voitto aina voitto. Mutta taisi olla tänne Manatserin syntymäpäivät, niin pikku lahja piti siitä lähettää. Suomalaisten päivää täydensivät vielä Krista Parmakoski 7. ja Lauri Vuorinen 11. sijallaan. Kehuja ja kiitosta sai tänään myös huolto. Siinä kun se varmistui, niin olihan se totta kai semmoinen tunteikas hetki niin kuin mulle ja Koiviston Petrille, että me ollaan tehty pitkään porukalla huoltoyhteistyötä tuossa. Niin. Urheilijoille varmasti niin kuin nyt tärkeä ja myös niin kuin se, että nyt meillä oli tänään oli varmasti niin kuin myös todella hyvät sukset alla tänään, että sillä tavalla niin kuin huololle ja urheilijoille itselleen varmasti niin kuin sillä tavalla hyvä helpotus. Tuurin kokonaiskilpailussa Kerttu Niskanen nousi 5. vajaan puolen minuutin päähän kärkinaisesta Jesse Dickinsistä. Miehissä puolestaan Hyvärinen jatkaa tuuria nelossialta ja Vuorinenkin on 5. Huomenna hiidetään 20 kilometriä vapaalla ja taka-ajona. Ei taas vapaa kulkenut mihinkään, että toivotaan huomiselle parempaa päivää. Mutta pääasiassa, että pääsisin sellaiseen niinku ryhmään hiihtää, missä sanotaan, että olisi sellaisia oman tasoisia vapaamenijöitä. Koetetaan nyt saada hieno toinenkin päivä putkeen tuohon. Että jos kysyttäisiin niinku tasaisesti, että tourilla on hyvässä paikassa, niin olisi koko ajan hyvä nälkä hiihtää kova. Are you listening? Damn.